Jes, eli moikka vielä kaikille. Ja tänään meillä oli aiheena, mitä puhutaan työpaikan kahvihuoneessa. Ja meillä oli tänään myös uusia ihmisiä paikalla. Niin mä kerron vielä vähän, että millaiset nämä Kimaran tunnit yleensä on, tai ainakin millaiset mun pitämät tunnit on. Eli tarkoituksena on päästä puhumaan mahdollisimman paljon. Tänäänkin jutellaan juuri eri puheenaiheista. Ja jokainen saa sanoa, ei ole pakko odottaa, että minä sanon nimellä, eli saa puhua ihan vapaasti. Ja kysykää aina, jos jokin on epäselvää. Jutellaan yhdessä, mitä se voisi tarkoittaa. Mä yritän parhaani mukaan aina vaikeat sanat selittää, mutta en välttämättä aina osaa huomata, että jokin toinenkin sana voi olla vaikea. Niin kysykää ihmeessä, sehän on vain teidän oppimiselle parasta, kun jutellaan siitä, mikä merkitys sanalla on. No tänään tosiaan jutellaan työpaikan kahvihuoneen keskusteluista, eli small talkista. Suomessa käytetään sanaa small talk, mutta se voi olla myös rupattelu, juttelu. Eli puhutaan toiselle, mutta aika sellaisia, miten sanotaan, ei kovin syvällisiä asioita. Eli voidaan kysyä vähän, että miten päivä meni? Onko sun mielestä small talk suomen kielellä vaikeaa? Onko sun mielestä small talk suomen kielellä vaikeaa? Mitä mieltä olet? Nyt voi kuka vaan vastata. Mun mielestä suomen kielellä ei ole vaikea small talk, mutta suomalaisten kanssa joo, on vaikea. En vaikea aloittaa. Ja Kyllä. on hyvä aloittaa ihan, eli säästä, koska Suomessa puhutaan paljon säästä. Se on hyvä Kyllä. aloitus. Kyllä. Me tullaan vielä hetken päästä juttelemaan hyvistä aloituksista. Miten aloitetaan puhumaan? Olet aivan oikeassa. Sää on yksi suomalaisten lemppariaihe. Eli sä sanoit sun mielestä small talk suomen kielellä ei ole vaikeaa, mutta se on vaikeaa suomalaisten kanssa. Haluatko selittää, miksi se on vaikeaa suomalaisten kanssa? Mä taidan tietää vastauksen, mutta pääset juttelemaan. Se on vaikea ihan tuntemattoman ihmisten kanssa. Se on aina, mutta Suomessa on enemmän vaikea. Se näyttää vähän kummalliselta. Joku kun sanoo hei, joku ihmisen, jotka mä en tunne. Ja joo, suomalaisille on vaikea, tosi vaikea. Kyllä, joo. Tiedä, miksi? Miksi juu? Suomalaiset on aika sellaista, no miten sanotaan, tykkää olla yksin tai ei tykkää puhua tuntemattomille. Niin on työpaikalla totta kai on vähän helpompaa, vaikka ei tunne, mutta kadulla, jos yhtäkkiä sanot jollekin, että moi, mitä kuuluu, niin se on aika outoa tosi mun mielestä. Et suomalaiset ei hirveästi tykkää jutella tuntemattomille, ainakin mun kokemuksen perusteella. No, kiitos, Amina. Haluaako joku vielä kertoa, onko sun mielestä juttelu, rupattelu tai small talk vaikeaa suomen kielellä, tai onko se helppoa? Joo, mun mielestä on ei ole vaikea suomen kielellä small talk, koska minulla on kokemusta esimerkiksi työharjoittelupaikka,
Ja siellä on minun suomalaiset kaikki työkaverit. Ja mä tulen kahvilla ja aamulla, siksi hän sanoo minulle, hei, mitä kuuluu ja miten menee. Ja tämä on hyvä asia minulle ja esimerkiksi kannustusta minua. Mä puhun suomen kieli oikein. Siksi minulla on kaikki ihmisen tuttu. Ei ole hirveästi ja ei ole ojo. Mun Outoa. mielestä joo, he voi auttaa. Minulla on paljon. Anytime. Joo, milloin tahansa, koska tahansa. Joo, Kyllä. koska tahansa. Joo, toi on todella ihanaa, että työpaikalla on ihmiset jutellut, koska se on oikeasti paras tapa päästä oppimaan, kun joutuu puhumaan. Joo, saasta tai elämässä ja miten sinun menee ja mitä sinun, mitä sinun suunnitelmaan tulevaisuudessa ja mitä sinun haasteetain Suomessa. Kaikki. Kyllä. Joo, pääsee juttelemaan ihan pienistä aiheista ja myös isoista aiheista. Ja työpaikalla pääsee juttelemaan myös työpaikan asioista, niin silloin se työsanasto myös kasvaa. Joo. Joo, ja myös onhan ehdotettu paljon erilaisia asioita. Sinulla on, tämä on tärkeä asia ja sinä meni siihen ja sinä meni on tämä paikka. Se voi auttaa sinulle. Kyllä. Yes. No Kiitos. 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 Tosi hyvin kerroitte. No mennäänpäs sitten vielä sinne kahvitauolle. Eli Suomessa työpaikoilla, varmasti myös muuallakin, niin on kahvitauko. Ja nyt me mennään kahvitauolle ja meillä on joku työkaveri, jolta me kysytään, että hei, miten me ehdotetaan taukoa työkaverille? Miten ehdotetaan taukoa? Haluatko mennä taulle? Kyllä. Mun kanssa tai Haluatko yhdessä? mennä taulle? Kyllä, minun kanssa. Yhdessä. Hyvä. Mitä muuten voidaan kysyä? Tulanko kahvilla? Joo. Ehkä mennäänkö tai käydäänkö? Mennäänkö, koska me työskentelemme yhdessä. Siksi hän sanoi minulle, että mennäänkö kahvilla tai tulet minun kanssa. Esimerkiksi. Kyllä. Kyllä. Joo, Tuletko? Joo, sano vain. Joo, esimerkiksi mennäänkö kahvittelemaan? Kyllä, tosi hyvä. Tosi hyvä. Mennäänkö kahvittelemaan? Onko tämä tuttu monelle? Kahvittelemaan. Tosi hyvä sana. Mulla on joku muistiinti. Ja mä haluan sanoa tähän yhteydessä, yksi nainen, mä olin kahvittelemassa ja yksi nainen tuli mulle ja sanoi, että onko sinun rippu kahvilla? Kahvilla? Reppu kahvilla. Joo. Mitä vastasit hänelle? Mä vastasin, ei. Ei. Yes. Mut kahvittelu on tosi hyvä sana. Se tarkoittaa samaa asiaa, eli mennäänkö kahville kahvittelemaan. Sitä ei vaan ehkä heti tiedä. No mitä muuta? Onko vielä jotain ideoita? Pidetäänkö taukoa? Kyllä, toi on myös tosi hyvä. Pidetäänkö
taukoa. Sitten on myös tällainen, olisiko tauon paikka? Olisiko tauon paikka? Eli pidetäänkö nyt taukoa? Kyllä. Ja olihan kaikille tauko-sana tuttu. Onko joku, joka ei tiedä, mitä tarkoittaa tauko? Kyllä. Tämä on break. Kyllä. Eli vaikka töissä tehdään töitä, mutta hetkeksi lopetetaan työskentely ja levätään ja sitten palataan töihin. Anteeksi, Kyllä. mikä tarkoittaa, olisiko tauon paikka? Olisiko tauon paikka tarkoittaa samaa asiaa kuin pidetäänkö taukoa. Eli tämä on vähän hassu, kun se käännetään esimerkiksi englanniksi. Is it a place for a break? Mutta is there a place here for break? Yeah, eli onko meillä nyt vapaata aikaa? Voidaanko pitää tauko? Sitä, mutta siis ihan samaa tarkoittaako pidetäänkö tauko. Eri tapa vain kysyä. Kuitenkin se on ehdotus Kyllä, mennä se on ehdotus. Yhdessä. Eli vähän, että hei, et oisko nyt tauon paikka, mennäänkö kahville? Joo, kyllä tosi hyvä huomautus. Et se on myös samalla vähän ehdotus. Tosi hyvä. Miten se voi kuulostaa, jos esimerkiksi mä haluan päästä tauolle. Niin Saanko kysyä näin? No periaatteessa joo, mutta ehkä kohteliaampi olisi, kun sanoit, että mä haluan tauolle, niin voisinko päästä tauolle? Joo. Vaikka pian. Voi kyllä sanoa, että mä haluan tauolle, mutta ehkä semmoinen kohtelias on, että voisinko päästä tauolle. Ja minus on, voisitko mennä kahvila? Joo. Voitaisiinko mennä kahville? Kyllä. Hyvä. No, tässä on aika hyvin. Meille tulee vielä seuraavilla dioilla konkreettisia, eli niinkö myös tosi hyviä tapoja ehdottaa, mutta näitä kaikkia ei siellä ole, niin tosi hyvä. Hyvin osaa sitten keksiä näitä. No nyt keksitään vähän aiheita. Eli mistä voit puhua taukohuoneessa työkaverin kanssa? Eli työkaveri on nyt se henkilö, jonka kanssa teet töitä. Taukohuone on se, missä voi levätä hetken ja sitten palata takaisin työpisteelle. Niin mitä aiheita voi olla? Paras tapa puhua tauolla esimerkiksi yhteisistä harrastuksista. Kyllä, yhteiset harrastukset. Sitten kuka muistaa, Amina sanoi yhden tosi hyvän aiheen. Amina ei saa kertoa. Kuka muistaa, mitä Amina sanoi? Sasta. Kyllä, sää. Jes, tuleeko muita aiheita? Kuulumisia ehkä. Kyllä, kuulumiset. Tosi hyvä. Mitä muuta voi olla? Esimerkiksi viikonlopun suunnitelmista. Kyllä, tosi hyvä. Viikonlopun suunnitelmat. Työasioista. Kyllä, työasiat. Tuleeko vielä jotain mieleen? Poliittisia uutisia. Kyllä, uutiset. Tähän samaan voi ehkä ottaa tapahtumat, jos on esimerkiksi tapahtunut jotain. Vähän liittyy myös uutisiin. Eli niistä on myös hyvä keskustella. Tuleeko vielä jotain mieleen? No, saat puhua mistä tahansa melkein. On helpompi sanoa, mistä ei saa puhua.
Kyllä, kyllä periaatteessa voi puhua ihan mistä tahansa, mutta nämä on ehkä sellaiset helpoimmat. Eli jos tiedät, että teillä on yhteinen harrastus, niin siitä voi helposti kysellä. Esimerkiksi jos te kummatkin pelaatte jalkapalloa ja on ollut joku jalkapallopeli, niin hei, satuitko katsomaan Manchesterin eilistä peliä? Niin siitä voi keskustella. Sää voi keskustella joka päivä. Joka päivä on jonkinlainen sää. Luultavasti kylmää. kuulumiset, tosi hyvä. No, täällä juuri, miten keskustelu voi aloittaa, niin kuulumisilla on tosi hyvä. Että hei, että mitä sulle kuuluu? En ole nähnyt sua hetkeen. Tai että miten menee? Kuulumiset on tosi hyvä. Viikonloppusuunnitelmat pystyy aina kysymään ja työasiat työpaikalla, niistä on tosi helppo keskustella. Uutiset ja tapahtumat, niin uutisia tulee joka päivä, tapahtumia aina välillä, niin niistä on myös todella hyvä. No miten small talkin voi lopettaa? Miten se lopetetaan? Esim. Kahvitauolla. Miten sä sanot, että hei, Aika loppu. kyllä. Otetaan Aika täältä loppu. vähän Nyt pois. minun on lopettaa. Minun pitää lopettaa Kyllä. keskustelun sinä Nyt kanssa. minun pitää lopettaa keskustelu. Joo, tämä on ihan hyvä, varsinkin jos on puhelimessa, mutta voi myös sanoa, että nyt mun pitää mennä. Nyt mun pitää mennä. No jutellaan paremmalla ajalla Kyllä, esimerkiksi. tosi hyvä. Jutellaan paremmalla ajalla lisää. Tosi hyvä. Sitten Amina sanoi, että aika loppui, niin voidaan sanoa, että Tauon aika. tauko loppui. Nyt meidän täytyy mennä. Ja Kyllä. myös jutellaan jatkuvaa en luonnolla. Kyllä, jatketaan juttelua lounaalla. Tosi hyvä. Sitten voidaan myös sanoa jutellaan myöhemmin. Kiitos seurasta. Kiitos keskustelusta. Kyllä, kiitos seurasta. Ja kiitos keskustelusta. Puhelimessa sanotaan enemmän palataan asiaan. Kyllä. Palataan asiaan. Kyllä, sitä sanotaan puhelimessa eniten, mutta voidaan myös sanoa kasvotustenkin esimerkiksi. No, se on ehkä enemmän, jos juttelet vaikka pomon kanssa ja haluat tietää, että vaikka mikä päivä jokin asia täytyy tehdä, niin pomo voi sanoa, että hei, mäpä tarkistan, palataan asiaan. Mutta voidaan sanoa, jo, palataan asiaan. Tosi hyvä myös. Ja näitäkin tulee vielä vähän myöhemmin lisää, mutta tosi hyvin on tullut sellaisia, mitä ei dioilla edes ole. Tuleeko vielä jotain mieleen? No tässä on aika hyvin. Katsotaanpas, mennään seuraaviin juttuihin. Eli täältä. No täällä on nyt näitä, miten ehdotetaan, kun lähdetään kahville. Voisiko vaikka Marina lukea kaksi ensimmäistä pallokohtaa? Tämän ja tämän. Hyvä. Hei, lähetän kahville. Lähetäänkö kahville? Mennään kahville. Mennäänkö kahville? Kyllä, kiitos. Tosi hyvä. Eli täällä huomaatte, että
tämä on puhekielinen, eli tulee verbistä lähteä. Ja jos olisi oikein, niin se on lähdetäänkö. Mutta Suomessa puhekielessä voidaan sanoa lähetään. Lähetäänkö? Ja kysymyksellä voidaan myös tosi hyvin. Voidaan käskyllä sanoa, että nyt lähdetään kahville, tai kysyä, lähdetäänkö kahville. Ja sitten on sanasta mennä, mennään kahville, mennäänkö kahville. Ja aina minne, minne kahville, minne ollaan menossa. Vai ehdettäisikö? Kyllä. Mentäiskö? Se on myös tosi hyvä puhekielinen ilmaisu. Mentäiskö kahville? Se on myös siitä sanasta mennä. Kyllä, tosi hyvä. Mentäiskö? Mentäisiinkö? Kyllä, tosi hyvä. No sitten, kenet mä nappaan täältä? Voisiko Fotsia lukea nämä kolme viimeistä? Kyllä. Pitäisikö mennä kahville? Tuutko mun kahville? Pidetäänkö tauko? Kyllä. Ja pitäisikö taas puhekielinen, eli sanasta pitää? Pitää. Ja pitäisikö? Pitäisikö? Niin, Pitäisikö? pitäisikö? Se on puhekielessä. Tämä. Pitäisikö? Suomessa tykätään vähän lyhentää. Kyllä, puhekieli tämä. Kyllä. No entäs, mikä tämä kaa täällä on? Tarkoittaako tämä, mitä tämä tarkoittaa? Mun kaa. Minun kanssa. Kyllä, kanssa. Suomessa myös, kun lasketaan, niin voi sanoa y-kaa. Niin ei tarkoita, että tuutko minun kaksi kahville, vaan tuletko minun kanssa kahville. Kyllä. Ja sitten täällä, ja tuutko, niin mistä sanasta se tulee? Tuletko? Kyllä, ja tulla, tuletko? Kyllä. Tuutko, eli mikä person, tuletko, minä, sinä, hän, me, te, he, kuka tulee, tuletko? Se on tuletko sinä, kun se on tuutko. Tai sitten on pitäskö, tuutko, niin sitten on vielä tuuksä. Eli se on vielä lyhyempi kuin tuosta tuutko. Ja siinä Kyllä. on se toi sinä, tuutksä. Ja sitten on pidetäänkö tauko. Eli pitää taas. Pidetäänkö tauko? Tosi hyvä. Tosi helppo lause. Lyhyt ja ytimekäs. Kyllä. Sitten katsotaan, täällä on vielä lisää. No täällä juuri näkyy tämä tuuksä, tuutsä, tuutsie. Osaatteko sanoa, miksi on näin monta vaihtoehtoa? Tuukse, tuutse, tuutsie. Kyllä. Haluatko kertoa, Fatsia, miksi on niin monta? Tämä tuuksa esimerkiksi tulitko sinä ja tuutsa esimerkiksi tulit sinä ja tuutsie esimerkiksi tulisitko? Kyllä, kyllä, tosi hyvä. Eli siinä on kaikissa, tuletko sinä, tulisitko sinä, joo. Ja nämä liittyy Suomen murteisiin. Murre, onko tuttu sana? Murre. Joo, mutta unohdin. Joo, esimerkiksi Savon murre, jota ei slangi. Kyllä, eli murre tarkoittaa, millä tavalla puhutaan jollakin tietyllä alueella. Esimerkiksi sieltä, mistä mä oon kotoisin, niin metsä sanotaan puhekielessä mehtä.
jossakin päin sanotaan mettä, eli se on murretta, niin nämä on eri tapoja, miten joissakin murteissa sanotaan tutsie. Esimerkiksi nämä meidän pronominit, niin minä. Me tiedetään, että voidaan sanoa mä. Että voi, mistä mä oon kotoisin, niin sanotaan mää, eli kahdella äällä. Mutta sitten jossakin sanotaan mie. Oletteko te kuullut, että joku sanoo mie, sie? Joo. Mä en. Etkö? Se saattaa kuulostaa alussa eriltä tai hassulta, kun ei ole tottunut siihen. Mutta jotkut sanoo mie ja sie. Mä. Yleensä mie käytetään Itä-Suomessa. Kyllä, olet aivan oikeassa. Joo. Mulle monesti sanotaan, että miksi sinä määkit, koska sanot mää ja lampaat sanoo Suomessa mää. Niin monen mielestä se kuulostaa hassulta, että puhuu kahtena vokaalina tuon. Mutta joo, se liittyy murrealueisiin. Eli jossain päin, sano vain Amina. Missä päin Suomea käytetään tämä kaksi mää tai mie tai sie? Mie, sie on yleensä enemmän Itä-Suomessa. Mää, sää, no mä olen Pohjanmaalta kotoisin, eli vähän sieltä enemmän pohjoisesta. Ja myös enemmän niinkö lännessä, sanotaanko näin. Mä, sä on ehkä yleisin, eli sitä voidaan käyttää kaikkialla. Se on niinkö, mä en, et, kaikkialla toimii. Esimerkiksi Keski-Suomesta sanotaan, että Keski-Suomessa ei ole murretta, niin Keski-Suomessa ehkä saatetaan käyttää mä, sä tai minä, sinä. Mutta se yleisesti toimii kaikkialla, mutta miesie on yleensä enemmän siellä idässä päin. Esimerkiksi myös Lappeenrannassa sanotaan miesie. Näitä Mitä? voi muuten tutkia. Voisitko kertoa esimerkiksi maassa, esimerkiksi minä sinä? Kyllä. Ja miesie esimerkiksi? Se on myös minä sinä. Okei. Se on sama asia. Kiitos. Nämä on kaikki minä, sinä, minä, sinä, minä, sinä, minä, sinä. Sitten kaikki, joissakin voi olla esimerkiksi hän, voi olla hää, mutta yleensä se on hän, me. Yleensä ne erot on vaan tässä minä, sinä. Pronominissa. Muuten kaikki on miesie, hän, se, me, te, he, ne. Yleensä ne on aika loputon ihan tavallisia. Et se näkyy enemmän siellä minä, sinä. Täällä Turussa ihmiset, hän on käyttää se. Joo, sanotaan se, kyllä. Mut joskus hän on sama asia kuin se. Joo. Eli, tai monesti Suomessa puhutaan vaikka oikeasti hän, niin se on ihminen. Joo. Ja se on eläin tai jokin muu esine. Mutta mä olen huomannut, että monesti suomalaiset sanoo hän eläimestä ja se ihmisestä. Se on vähän hassua. Mutta oikeasti se on näin päin. Eli voidaan sanoa, että kävin sen kanssa kahvilla, niin se tarkoittaa hänen kanssa. Mutta jostain syystä sanotaan se. Kyllä, tosi hyvä huomio, Amina. No, katsotaanpas, täällä oli nyt vielä. Eli nyt ei olekaan enää kahvitauko, vaan ruokatauko. Niin täällä on tosi hyviä vinkkejä. Tuletko syömään? Mihin mennään syömään? Tosi hyvä, että tiedätte jo, että ollaan menossa syömään, mutta et mihin mennään syömään? No, mihin
Hei, mä tuun mukaan. Milloin tätä voidaan käyttää? Hei, mä tuun mukaan. Milloin tätä käytetään? Esimerkiksi joukko lähtee mihinkään, no johonkin, johon paikan, ja sä haluat mennä heidän kanssa. Kyllä, tosi hyvä. Eli hyvin sanoit, että joukko lähtee jo jonnekin syömään, ja sä oot sillä, että ah, noin menee. Mä tuun mukaan, mä haluan tulla teidän kanssa syömään. Kyllä, tosi hyvä. Minä tulen sinun kanssa esimerkiksi. Kyllä, minä tulen sinun kanssa. Sitten voidaan kysyä myös kohteliaasti. Tuo on tosi hyvä, mutta esimerkiksi saisinko tulla teidän kanssa syömään. Se on myös yksi tapa. No sitten täällä on, onko sulla eväät vai tuukse syömään? Täällä taas tuukse, eli tuletko sinä? Mitä eväät tarkoittaa? Lunchbox. Kyllä. Miten selitetään suomeksi? Esimerkiksi oma ruoka, joka sinä tuoda kotona. Kyllä, tosi hyvä. Eli esimerkiksi olet tehnyt ruoan kotona ja olet ottanut työpaikalle mukaan. Eli tässä kysytään, onko sulla eväät vai tuuksesi syömään. Eli syötkö omia eväitä vai lähdetkö meidän kanssa ravintolaan? No miten tähän voidaan vastata, jos on eväät? Miten tähän vastataan? Mulla on evät mukaan. Kyllä. Mulla Joo. on eväät mukana. Mä jään tähän tai en mene Suomeen, en pääse Suomeen. Kyllä. Mä jään tähän, tosi hyvä. Sitten voidaan katsoa, sanoa, että mulla on eväät. Tulen mukaan seuraavalla kerralla. Joo, kyllä. Anteeksi. Anteeksi. Jep. Joo, nyt minä olen hämmentyneenä. Mikä ero on mukana ja mukaan? Mikä se ero? Mukana, mukaan. Tosi hyvä kysymys. Mukana, mukaan. Mukana tarkoittaa sitä, että sinulla on jotain sinun kanssa. Eli vaikka mulla on puhelin mukana. Eli sä kannat puhelinta. Sinulla on se sinun kanssa, kun olet lähtenyt johonkin. Mukaan on lähteä jonkun kanssa. Eli sinä et ole mukana, mutta lähdet mukaan. Tämä on ehkä vähän vaikea selittää. Eli Joo, you have se on something ymmärrettävä. with you. Joo, se on ymmärrettävä. Joo. And you will go with someone somewhere. Tai, or you will take something with you, but you don't have it with you right now. Eli mukana sinulla on jo jotain, mukaan sinun täytyy käydä hakemassa se, tai sinun täytyy mennä jonkun kanssa, tai sinä menet jonkun kanssa. Siinä on pieni ero. Tosi hyvä kysymys. Toivottavasti osasin selittää sen tarpeeksi selkeästi. No sitten täällä on tällainen hyvä kysymys, minkä voi kysyä, jos et ole varma, että onko esimerkiksi työkaveri käynyt tauolla, niin oletko syönyt jo? Eli vähän myös kysytään samalla, että lähtisitkö mun kanssa syömään. Siellä on se kaksi kysymystä yhdessä kysymyksessä. Ja tähän voidaan vastata, että joo, mä kävin jo syömässä, mulla oli eväät. No tässä on, että kävin syömässä, mitä vastataan, jos ei ollutkaan vielä syönyt? Oletko syönyt jo? Miten vastataan, jos ei ole syönyt? Mä en ole vielä syönyt. Tulen Mä en mukaan. ole vielä syönyt, kyllä. Mä tulen mukaan tämän. Mä tuun mukaan, tosi hyvä. Mä tuun mukaan. Sitten voidaan myös sanoa, että mä en ole vielä syönyt. Mites kysytään siltä toiselta puolelta? Mikä oli se pieni?
Entä? Entä sä? Entä sä? Kyllä. Eli voidaan, kun sulta kysytään, oletko syönyt, ja sä haluat myös varmistaa, että onko se toinen syönyt, niin entä sä? Mä en ole syönyt. Entä sä? Entä sinä? Tosi hyvä. No, mennäänpä sitten seuraavaan. No, täällä on vielä kahvittelusta, kahvitauosta. Eli monesti on aika kohteliasta, kun olet kaatamassa itselle kahvia, niin kysytään samalla, että otatko kahvia? Kaadanko sulle? Eli kaadanko sulle on sellainen kysymys, että sulla pitää olla se kahvipannu jo vähän kädessä. Eli kaadat omaan kahvikuppiin kahvia ja kysyt, kaadanko sulle. Muuten tämä voi olla vähän outo. Mitä tarkoittaa englanniksi kaadanko? Will I pour for you too? Okei. Coffee. Or shall I pour coffee for you too? Eli tulee verbistä kaataa. Suomessa kun laitetaan kahvia kahvikuppiin, niin se sanotaan, että Joo. kaataa kahvia. Esimerkiksi pouring. Kyllä. Pour, pouring, pour coffee, kaataa Joo. kahvia. Kyllä. Se on ehkä vähän hassua, koska on myös Suomessa sanotaan kaataa puita, niin se ei tarkoita sitten samalla tavalla, että siellä hakataan puut ja ne puut kaatuu. Niin se voi olla vähän hassu. Esimerkiksi en kahvikettistä laitetaan en kuppia. Kyllä. Kyllä, suoraan. Ja kahvin keitin, on kaikille tuttu, kahvin keitin ja kahvipannu. Kahvipannu on se, mihin tulee sitä kahvia. Okei. Okay. Eli käytetäänkö tämä kaata-verbi ruoka, ruokan kanssa ruoan? Sitä käytetään juomiin. Eli kaataa kahvia, kaataa, no myös sanotaan pieni hetki, mutta täytyy miettiä. Kaataa kahvia, kaataa mehua, kaadatko limsaa lasiin. Joo, eli sitä käytetään kaataa plus juoma, jos puhutaan jostain, mitä voi syödä, juoda. Sitten laittaa ruokaa. Ja, tai Kyllä, miten? Laittaa ruokaa, laittaa kahvia. Se tarkoittaa sitä, että kahvia ei vielä ole. Eli laitetaan kahvi, laittaa kahvia. Eli sinne laitetaan vettä, kahvipuruja ja kahvi alkaa tippumaan. Niin se on laittaa kahvia. Kaataa kahvia, niin kahvi on jo valmis. Mutta kun joku haluaa enemmän ruokaa, ja miten kysytään? Haluatko lisää? Lisää? Haluatko lisää? Kyllä, tosi hyvä. Sieltä tuli, otatko lisää? Laitanko sulle lisää? Laittaa. Se on yksi kysymys. Esimerkiksi jätänkö maitovaran tähän kahviin? Kyllä, tosi hyvä kysymys. Jätänkö maitovaran kahviin? Haluatko selittää, mitä maitovara tarkoittaa? Kaikki ei välttämättä tiedä. Tai tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, kun kupissa Joo. on kahvi ja täytyy vielä lisää maitoa. Se on kyllä. Varata paikka. Kyllä, tosi hyvin should I sanoit. Make space? Should I make a space for the milk and the kyllä. coffee? Kyllä. Eli maitovara tarkoittaa sitä, että kun on kahvikuppi, niin ei kaadeta sitä ihan täyteen, koska jotkut tykkää juoda maidon kanssa, niin kaadetaankin vähän
vähemmän, että saa vielä maitoa lisää. Maitovaraa. Tilaa maidolle. Kyllä, tosi hyvä. Tämä on myös tosi yleinen, eli tosi hyvä tietää sana maitovara. No sitten myös voidaan kysyä, jos te... Mun toissa kaikki käyttävät maitoa kahvin, eli ei tarvitse kysyä tätä. Tietää jo valmiiksi. No se on hyvä, että tuntee myös työkaverit. Joo. No sitten voidaan myös kysyä, käytätkö sokeria tai maitoa? Käytätkö, niin se on käytätkö? Käytätkö sinä? Kyllä, käytätkö sinä, käytätkö? Ja taas, jos oltaisiin Itä-Suomessa, niin voitaisiin sanoa, käytät sie. Eli tässä taas voi näkyä se murre, käytätkö, käytätkö sinä, käytät sie, käytät sää. Eli käytätkö sinä sokeria, maitoa, kieliopillisesti oikeinhan olisi sokeria, maitoa, mutta puhekielessä voidaan sanoa sokeria, maitoa. Ja sitten voi sanoa, että hei, mä ostin keksiä, haluutko? Ja sekin on, haluatko sinä? Haluutko? Maistuisiko pulla? Mitä tuo tarkoittaa? Mitä tuossa kysytään? Maistuisiko pulla? Esimerkiksi tarkista pulla. Ei ihan tarkistaa. Ja esimerkiksi en mauste. Ei ihan, se olisi maistaisitko? Enemmän sen herkullista on kuin pulla herkullista. Maistuiko sylli jotain? Kyllä, maistuiko? Kyllä, että oliko herkullista, mutta tässä esimerkiksi tarkoittaa... you can take something pulla esimerkiksi. Kyllä. Eli maistuisiko pulla, niin mulla on tässä pullia. Leikitään, mulla on pullia. Maistuisiko pulla? Eli haluatko ottaa pullan? Joo. Voit ottaa pullan. Haluatko joo, ottaa pullan? Otatko? Esimerkiksi kyllä. Otatko pullan? Haluatko pullaa? Ja mitä tarkoittaa, kun kysytään, maistuuko ruokaa? Maistuuko ruoka? Eli maistuuko ruoka? Niin siinä kysytään, oliko ruoka hyvää? Oliko maku hyvää? Puhekielessä voidaan kysyä, että haluatko jotain, niin maistuisiko? Mutta jos sä kysyt, että maistuuko, niin se on sitten eri. Maistuisiko? Maistuuko, niin onko hyvää? Maistuisiko? Otatko? Haluatko? Minulla on yksi kysymyksiä. Esimerkiksi en kohtelias, mä haluan kertoa esimerkiksi, otasitko Lisa ja Kyllä. otasitko pulla? Kyllä, voidaan sanoa, että ottaisitko pullaa. Otaisko. Kyllä, se on hyvä. Kiitos. Se toimii tosi hyvin. Ottaisitko, haluaisitko lisää? Ottaisitko lisää? Kyllä. No sitten täällä on otatko lisää, eli ottaa. Ottaa verbistä. Ja se maistuisko, mikä se on kirjallinen muoto, maistuisitko pulla? Maistuisiko sinulle pulla? Maistuisiko. Näin. Esimerkiksi kun maistuisiko pulla on jo syöty ja sellainen kysymys voi tarkoittaa, että oliko pulla hyvä, eikö niin? Eikö niin? Joo, niin sitten on maistuiko sinulle maistuiko pulla. Näin. Eli tämä joo taas. Otatko pullaa?
Oliko pulla hyvää? Joo. Eli maistuiko? Maistuisiko? Maistuisiko? Niin täällä on isimuoto, niin se tarkoittaa, että otatko? Ja maistuiko, niin oliko hyvää? Kyllä. No, mennäänpä sitten eteenpäin. Nyt taitaa tulla niitä keskusteluita. Joo, eli tänne meille on annettu aiheiden nimiä. Ja nyt meidän täytyy keksiä, mitä näistä voi jutella. Mitä näistä voi puhua työkaverin kanssa? No, esimerkiksi täällä on lapset ja perhe. Mitä me voidaan kysyä työkaverilta liittyen lapsiin tai perheeseen? Mitä me voidaan kysyä? Esimerkiksi, onko sinulla lapsia tai perhe? Kyllä. Onko sinulla lapsia? Onko sinulla perhe? Entä jos me tiedetään jo, että hänellä on lapsia, niin mitä me voidaan siitä kysyä? Miten sinun lapsia meni? Kyllä, miten sinun lapsilla menee? Tosi hyvä. Tuleeko vielä joillakin ajatusta? Onko sillä iso perhe tai... Kyllä. Onko sinulla iso perhe? Joo. Tuleeko vielä jotain mieleen? Esimerkiksi, oletko sinä lapsia iso tai pieni? Eli onko sinun lapset isoja vai pieniä? Eli onko nuoria vai vanhoja lapsia, aikuisia lapsia? Joo. Kyllä. Ja sitten liittyy myös vähän tuohon seuraavaan asiaan. Eli tuolla lukee viikonloppu tai loma, niin voi myös kysyä, että mitä teet lasten kanssa viikonloppuna? Esimerkiksi. Hyvä. No tuossa on tosi hyvin aiheita. Mitä sitten voidaan keskustella viikonlopusta tai lomasta? Aikaisemmin jo tuli vähän ideaa tähän, kuka muistaa. Kaikista yleisin kysymys. Esimerkiksi, mitä suunnitelmia sinulla on lomalle perheen kanssa? Kyllä, tosi hyvä. Mitä suunnitelmia sinulla on lomalle perheen kanssa? Tosi hyvä. Miten Tuleeko? kesäloma meni tai viikonloppu meni? Kyllä. Miten kesäloma? Tai syysloma, talviloma, mikä tahansa loma voidaan kysyä. Viikonloppu meni. Tosi hyvä. Mitä sinä haluat mennä lomalle? Kyllä. Minne sinä haluat mennä lomalle? Tosi hyvä. Eli täällä on vähän lähitulevaisuuteen, menneisyyteen ja sitten ihan tulevaisuuteen, että työkaveri ei välttämättä vielä tiedä, että minne Okei. haluaa lomalle, mutta vähän keskustella. Anteeksi, minulla on kysymyksiä. Minne tai mihin sinä menet ja mihin sinä haluat? Joo. Mihin sinä haluat? Ja minne sinä haluat mennä lomalle? Minne? Tai mihin? Mihin? Molemmat on auta. Molemmat käy. Kiitos. Molemmat käy. Minne? Mihin? Voidaan kysyä näin, että onko sulla jotain suunnittelu tai Kyllä. suunnitelmia seuraavaksi Suunnitelmia. viikon lopuksi? Kyllä, tosi hyvin voi kysyä. Onko sinulla jotain suunnitelmia ensi viikonlopulle? Tosi hyvä. Esimerkiksi, jos haluat kutsua, no jos on vaikka läheinen työkaveri tai ihan vain kaverilla voi kysyä, jos haluaisit, että ensi viikonloppuna tekisitte jotain yhdessä, niin sä voit kysyä, että onko sulla jotain suunnitelmia ensi viikonlopulle? Ja sitten voi sanoa, että mä haluaisin lähteä elokuviin, tuutko mukaan?
esimerkiksi? Ja esimerkiksi, jos sinulla on aika on viikonlopuna, siksi me tulemme perheen kanssa retkille. Kyllä, eli onko sulla aikaa ensi viikon loppuna? Me menemme perheen kanssa retkelle. Tosi hyvä. No sitten on suomalaisten lempiaihe. Anteeksi. Eli mulla on kysyttävä. Joo. Joo. Jos joku kysyisi minulta esimerkiksi, miten kesäloma tai viikonloppu meni. Joo. Mikä minun pitäisi vastata siihen? Joo, jutellaan tästä. Tosi hyvä kysymys. Eli miten kesäloma meni ja miten viikonloppu meni? Ennen kuin mä vastaan, niin kysytäänpäs muilta, miten esimerkiksi, miten kesäloma meni kysymykseen voidaan vastata. Miten tähän vastataan? Esimerkiksi meni hyvin. Onko Kyllä. minun pitäisi kertoa lisää Kyllä, asiasta? voidaan sanoa, että kiitos kysymyksestä. Loma meni tosi hyvin. Ja yleensä, jos Ja tämä... loma meni tosi nopeasti. Kyllä, loma meni tosi nopeasti ohi. Ja riippuen siitä, että haluatko kertoa lisää, esimerkiksi jos vaikka juttelet ystävän kanssa, että miten loma meni, niin sanot, kiitti kun kysyit, meni tosi hyvin, ja sitten sä voit alkaa kertomaan vähän siitä lomasta. Eli vaikka mä kävin lomalla Kreikassa. Tykkäsin siitä tosi paljon. Ja jos sun kaveri kiinnostuu siitä, mitä sä puhut, niin sä kysyt, että olit Kreikassa, missä päin Kreikkaa? Niin tavallaan keskustelu jatkuu siitä. Eli jos haluat pitää keskustelun tosi lyhyenä, niin vastaat vaan, että meni tosi hyvin. Ja sitten keskustelu voi loppua siihen. Tai sitten sanot, että meni tosi hyvin ja kerrot vähän, että missä olit. Ja sitten seuraava henkilö kysyy, että että mitä teitte siellä, missä päin olit, kuinka kauan olit siellä, kävitkö jossain muualla. Eli sinun ei välttämättä tarvitse heti kertoa kaikkea, vaan odotat, että sinulta kysytään vähän myös lisää siitä. Ja miten viikonloppu meni? No sitten, sitten siihenkin voi vastata, että viikonloppu oli hyvin kiireinen tai rentouduin viikonloppuna. Minulla oli paljon tehtävää. Tai sitten vaikka, että viikonloppu tuntui aika pitkältä. Minulla ei ollut mitään tekemistä. Vastasinko sun kysymykseen? Saitko vähän lisää tapoja, miten voi vastata? Ja esimerkiksi viikonlopulla on minulle on paljon hommia kotona. Kyllä. Viikonloppuna mulla on paljon hommia. Tai sitten voi myös sanoa, että en ollut suunnitellut viikonlopulle mitään. Eli ei ollut mitään, mitä olisi täytynyt tehdä.
Anteeksi, voidaanko sanoa näin, että suunnitellut viikon lopuksi mitään? Joskus sanotaan näin, en tiedä miksi. Eli suunnitellut viikonlopulle mitään. Niinkö? Viikon lopulle tai viikon lopuksi? Viikonlopuksi. En ollut suunnitellut. Kyllä viikonlopuksi. Eli en ollut suunnitellut viikonlopuksi mitään. Kyllä. Voidaan sanoa. Yes. Miksi? Tuo on kyllä vaikea kysymys. Pieni hetki, mutta täytyy vähän miettiä. Viikonlopuksi. Lomaksi. Mun täytyy kyllä tarkistaa. Mä pyydän, että tämä ehkä laitetaan tuonne kommentteihin. Mun täytyy vähän tarkistaa, että miten toi menee, että mä sano vahingossa väärin. Mutta palataan asiaan. Joo, Mutta mun mielestä se on ehkä enemmän just myös sitä, että niin on vain sanottu, mutta täytyy tarkistaa. Joo. Meillä on vielä ihan muutama minuutti jäljellä. No säästä. Säästä voi kysyä ihan vaan, että, tai ei tarvitse edes kysyä, voi vaan sanoa, että onpa huono sää. Tai hyvä sää. Ja tänään on tosi kiva sää. Kyllä, tänään on tosi kiva sää. Aurinkoista tai... Mitä on peukkuva pakkasta? Paukkuva pakkanen. Paukkuva pakkanen. Eli todella kylmää. Miinus 30, miinus 25. Se on jo paukkuva pakkanen. Tiedättekö, miksi se on paukkuva? Mistä se tulee? Miksi se on paukkuva? Paukkuva eli poksahtaa, tulee ääni. Tuli ääni, joo. Kyllä, eli esimerkiksi. Silloin kun on pakkasta, niin esimerkiksi vanhoista taloista seinistä saattaa päästä ääniä. Niin se on paukkuva pakkanen, koska on niin kylmä. Ja tiedätte, kun on kylmä, niin kylmä supistaa asioita, lämpö laajentaa. Niin kun menee näin, niin sitten saattaa pamahtaa. Seinät vähän liikkuu. Sen takia on vähän paukkuva, tulee ääniä. No kyllä, eli voi sanoa paukkuva pakkanen, tai voidaan myös kysyä esimerkiksi, sataakohan tänään? Ja tähän voi sanoa vettä tai lunta. Sataakohan vettä tänään, sataakohan lunta tänään? Ja voi sanoa, jos kysyy vain, että sataako vettä, niin voi sanoa ihan vain sataakohan tänään. No sitten on ruoka, niin tästä me puhuttiin jo, siellä tuli hyvin, maistuuko ruoka tai maistuiko, tarkoittaa samaa. Ja sitten, kuten äsken katsottiin, niin voidaan kysyä, että haluatko tulla syömään mun kanssa, onko sulla nälkä, kaikkia tuollaisia. Mitäs täällä on vielä? No täällä olisi ollut vielä lisää aiheita, meillä loppuu vähän aika, niin yleisesti muita aiheita, mistä voi puhua, niin on kirjat, elokuvat, yhteiset tutut, eli voidaan kysyä, että esimerkiksi Marja. Te tiedätte Marjan, mä tiedän Marjan, niin mä kysyn, että hei, ootko kuullut, mitä Marjalle kuuluu? Ootko nähnyt Marjaa pitkään aikaan? Ajankohtaiset aiheet. Mitä tarkoittaa ajankohtainen? Ajankohtainen. Tällä hetkellä kyllä. Tapahtuva. Jotain, mikä tapahtuu tällä hetkellä tai on tapahtunut vähän aikaa sitten. Eli se on vielä, mikä on mielessä. Esimerkiksi, mikä olisi nyt ajankohtainen. No, tällä hetkellä ajankohtainen aihe on Yhdysvalloissa presidentinvaalit. Se on ajankohtainen aihe. Tapahtuu tällä hetkellä koko ajan. Uutiset,
Se liittyy myös vähän ajankohtaisiin aiheisiin. Niistä on hyvä keskustella. No näitä Saanko mein. kysyä Joo. nopeasti? Se saataakohan vettä tänään? Se hän lopussa, mitä se tarkoittaa hän? Sataakohan. Saataakohan? Sataakohan. Eli se on, voidaan kysyä sataako tänään vettä. Eli tämä han pääte ei ole pakollinen, mutta se on vähän sellainen, se lisää epäröivyyttä. Eli en ole varma, sataako tänään vettä. Sataakohan tänään vettä? Se lisää epävarmuutta siihen kysymykseen. Olet epävarma, sataako vettä? Tai vaikka olet epävarma, oliko hyvää pullaa? Maistuikohan pulla? Et, voi ei, mä ehkä laitoin liikaa sokeria. Maistuikohan pulla? Eli siinä et ole ihan varma. Se on tämmöinen ylimääräinen pääte. Sitä ei Joo. ole pakko käyttää, mutta jos on epävarma jostain, niin sitten se voi lisätä. No, kiitos. Jes, mutta lopetellaan tältä päivältä. Kiitos paljon, oli tosi kiva jutella teidän kanssa. Tuli tosi hyviä kysymyksiä. Toivottavasti osasin vastata. Ja vielä yksi kysymys jäi vastaamatta, niin tutkin vähän asiaa ja palataan siihen. Mutta kiitos paljon tästä Kiitos päivästä. paljon, kiitos sinulle. Moikka! Kiitos. Moikka. Moikka.